Tá. Ei, mitä? Tää olikin kiinni. Katokaa mun. Morjens, sanoo kunai. Op4 located a bomb, protect it. Voit mä subissa kameella. Tubi on tyhjä. Tubi on tyhjä, ei sieltä tullut kukaan. Täällä on yksi. Opa. Mikä on täällä? Pingis. Eiku, opetetakaa sanoa paikat. Tapoin. En mä tiedä mikä tää on, Enginen Hallway on tän nimi. Tää on täällä. Subi on tyhjä. Kontrollissa ei oo ketään, kenttiössä ei oo ketään. Mitä eikö Subbeissa oo enää ketään töissä? Subi on tyhjä. Ei se mikään pro. Ei Akuilla mikään pro-klaani. Ei Akuilla, ei se ne oo. You guys sure as hell aren't. Suolasta. Se on varma, kokkiutti se on varma. Siis päällä kokkiutti. Sain PP down. Se on toinen vielä. Joo, se on Enginestermi. PP nostettu. Termetisin paketaja. Molemmat eteen. Molemmat se oikealla seinällä. Tolla pingillä molemmat. Ei sillä se. Moottorin tässä. Onko se viimeksi se kaveri? Tainkin viimeksi tulla takaa kovasti. PP tuli sieltä. Kaisu. Longella. Report C. What? Ei missä? Mitään chanssiä nähdä. Longen ulkopuolella. Takaa tulee drone. Jep. Mitäs? Ui. Vittu mä säikäni sua. No vähän säikäni sua. Ylimmässä kerroksessa pulssi on portailla. Tää on vestin vai jäistin portailla? Tästä purkaisuks. Ois. Okei, mä voin heittää naat. Pystyks heitä naat siihen? Elä vähän veittää, mä katon sä lähtet hakemaan minua. Naa, mä näet sen portan nyt. Se on siellä laitteistossa. Eiköhän ne planttaa jo. Yrittää kyllä. Hiilipiosi. Yläpuolella kaa. Pusee kilven kaa. One out, four remaining. Siellä on Blackbeard tossa samassa, missä pusee oli äsken. Sain. Four eliminated. Fucking bullshit. You see her? Fuck. Yeah, I can see her. Second floor, in the front. I'm gonna go for it. Cover is up. Oh, you should have hit those. Yeah. People, what? Vittu kun ei osu. Vittu. Bad, bad, hit me. Oh, it's late. Don't ping, oh, bad. Don't ping, guys. Leva. She's right here. Oh, she's looking down. Dead. Oh, my. Not that well played. Arrête de taper dans le vide comme ça, tu fais tomber plein de trucs à chaque fois. Drone active. Drone. Oui, papa. Oui. I think we are going to plant on A. That's it. I hit one there. There's one on my right. Got big him.
front, eh? Guys, stop smoking, I can't see around. Dive, for fuck's sake. What the fuck is with this pistol now? I have only one bullet. Diffuser is active, protected at all costs. Have to make it useful. He's here. Top 4 last time. Easy with one pistol round. Yeah, the funny part is that you lowered your shield to shoot one guy, and there was two guys shooting you.